Tube-miitti. Helsingissä, Oulussa. Ja Tampereella. Mut miksi Rollossa on mitään? Lopitus! Tube-miitti Lapissa. Lokakuussa 2016. Rovaniemellä! Koska täällä Rovaniemellä ei siis oikeesti tapahdu yhtään mitään ikinä. Ja tää on niinku meiltä lappilaisilta nuorilta kaikille lappilaisille ja muualla asuville nuorille tarkoitettu. Elikkä me ollaan tällä porukalla suunniteltu Tube-miittiä tänne Lappiin nyt vuodelle 2016. Ja meitä on siis mukana minä, Susanna. Minä Camilla. Minä Anni. Minä Antti. Sinä Eevi. Minä Jere. Minä Tomi. Ja sitten tästä puuttuu vielä Malla, joka on myös mukana tässä. Muistakaa seurata meitä myös muissa sosiaalisissa medioissa, kuten Facebook, Instagram ja Twitter. Ja nähkäämme taas lokakuussa! Taas Tube-miitti. Helsingissä, Oulussa. Ja Tampereella. Mut miksi Rovaniemellä ole mitään? Miksi mä arvasin nauraa? Niin, koska täällä ei oikeesti oo mitään. No täällä ei oo mitään ihan oikein. Kaikki aika nauras lähtee, kun se Rovaniemi. Ei joo. Haloo. Sitten huudetaan Lapitus tonne. Ollaanko silleen tälleen jotenkin? Joo. Lopitus! Myöhästykö? Tulee vielä sille puolet myöhemmin. Joo, tehdään ne paljon. Milloin? Sitten siihen tulee mikä? Kuka haluaa selittää? Tube-miitti on Tube-miitti. Jos haluatte tietää enemmän tietoa, niin Google on hyvin auttava. Wow! Mä just sanoo Rovaniemellä. Täällä. Me voidaan huutaa. Okei, no niin, sit me tuijotetaan niitä. Ketkä huutaa? Mä en tiedä. Rovaniemellä! Vihdoin jotain tapahtuu. Jopa Rovaniemellä. Onks tää nyt se? Ei se voi olla mahdollista. Ei se voi olla sitäkään. Meiltä lappilaisilta nuorilta muille nuorille. On Sä oot nyt, kun sä asut täällä. Okei, no niin. En mäkään olla. Mikä tää käsijuttu? Mä Mä aina on silleen, Mitä mä voin? koska mä voin tehdä niin. Muistakaahan seurata meitä myös muissa sosiaalisissa medioissa, kuten Twitter, Instagram, Snapchat. Snapchat. Otaks mä uudelleen?